Indeed. Ehkä meidän spawni. Ei kun mitä pistua? En mä tiedä mikä pistu toi on. Ehkä meidän spawni, eli varmasti niitten spawni. Tossa on ihan vitusti ehkä järkeä. Ehkä alhaalla. Ehkä. Tää pingaus on kusetusta. Pitää pingaa niinku vastakohtaisesti paikkaa. Ai niin, että jos se on tuolla, niin pitää laittaa toi toiseen puolelle. Oh no! Vappu juokse syntyy. Eikö siis ruusu syntyy? Ei jos sun mitään järkeä, noin nimet muuttuu kaupaa. Ei, ei niin. Ei, joo, ei vaihdeta niitä. Are you all... Vastakolo. Ei mennä alle. Ei mennä alle. Mut ei mennä alle tarkoittaa kyllä samaa asiaa, kun mennään B:lle. Voi vittu, kun se on tupla... Vittu, mun aivot kuolee tässä. Kuka ei kertonut mulle, että me... Me kerrottiin, sä tuon paikan vissiin. Vittu, mä oon sokeen. Mä sain niin kolme kertaa. Synnytys sairaala pystyssä. Vittu, sä oot sokeen, eli tarjotaan, että sä näit ihan vitusti. Synnyin! Fires out. Hyvä syntymä, eikö huono syntymä. Vittu, tää on paska. Jep. Se on vittu hyvä. Eli siis hyvä. Mitä? Oho. Eiku jee, eiku jee! Penis. Kurjuutta. Mennään ehkä B:lle. Huvituttaa. Eli molottaako sua vai mikä vittu on niinku? Ai, mä pystyn tähän. Pion, puhuta enemmän. Hei, nyt riittää. Oho! Se ei ymmärtänyt se, kun mä puhuin sille vastakkaispuhetta. Tein todella fiksusti. KO ei ainakaan tuu meidän spawnista. Täältä B-longista. Mitä vittua? Sano vaan ei ainakaan. Niin. Sano tarkoittaa ainakaan. Niin onko toki... Vittu, mä menin tietysti ihan vitu sekaisin. KO ei ainakaan ole se sama, missä Sage oli. Keijo B:lle, Keijo B:lle. Molo. Eikö kaukana? Keijo B:lle. Miksi sä pysyit paikalla? Molo. Nyt oli Molon hyvä spray. Molo on huono spray. Mun riittää rahaa. Hieno juttu. Mä en voi ostaa. Hei, mä en voi ostaa! Mä vitun köyhä. Hei, mä en voi ostaa! Vittu, molo! Ruusu osti ihan vitusti kaikkee. Ruusu osti ihan vitusti kaikkee. Ruusun kuulokkeet toimii. Näin. Ahaa, vai niin? Elän vieläkin! Hienosti tehty. Hiila itteni tossa. Oma pelaaja synnytettiin. Mä oon tosi... Mä oon tosi täys. Oma pelaaja synnytetty. Ai niin.
Oho! Mitä te nyt kaikki pushaatte sinne, kun meillä on spike fläntätty? Mä takaisin spavnasin tohon. Takaisin spavnasin tohon! Sen jälkeen, kun mä... Oho! Miten se muka osuu tollaset? Se oli headshot. Hyvin meni. Se äsken osuu. Se osuu muuhunkin headshotin, vaikka mä juoksin. Se osuu miinus 3 jalkashot. No minun seton. I need a drop. What the heck? Tuhotaanko me vai? Tuhotaan. Mä en enää pysty pyytää tätä. Koska... Eikö se... Koska... Muut tuhlaa ja... Mulle myytiin. Mä en vittu tiedä, mitä vittu me pitää vittu saatanoida enää. Voi jo vittu. Mä en ymmärrä mistä mitään enää. Oho, mitä vittu? Mitä koira? Aha, kiva kusutus. Oi siinä, oi. Kiva kun kertoivat mitä tekevät. Sellaisen niinku... Semmoisen juksutuspompun tos, niin kelasin, et siinä ei saa ollu ketään. Takka, ei edessä! Edestä! Heidän spawni! Niitä ei ole missään! Ei ole missään! Vappu synnytettiin. Miksi sä kuulosti noin oudolta? Säästetään! Vappu säästetään myymällä. Mä en osunut yhteen. Eli... Mitä tos tarkoittaa? Et sä oot osunut kolmeen vaan? Mä en osunut yhteen. Mä osuin 4. Saatana. Kamera korjattu. Hiljaista on. Joo, Sage ei oo towerissa. Täällä tulee tää teleportista. Ei ku ei tuu tää... Vittu, nyt ei pysty enää. Spike down A. I got spike. Tarttee se nyt vähän ruokaa. Where is everyone hiding? Oho! Se seiso. Mennään tuon toisen puolelle. Mennään tänne siis! Ei! Miksi sä sun valli ja mennään takaisin päin? Mä en tiedä, mitä tapahtuu! Mä en ymmärrä mistä mitään. Mä ymmärrän tosi hyvin kaiken. Eli sä haluut tähän vitusti. Onks meidän myynti, onks meidän tuhlaus vai osto? Nyt riittää. Nyt riittää. Nyt riittää. Ei enää jatketa tätä. Mulla menee ihan just hermo tohon vitun Sagein oppiin. Siinä on... Oi! Oho. Pese. Mulla on ulti, mut meidän pitää selviä fightilla asti. Ei meidän tarvitse. Vai selvi saitille? Ei tarvi, me voidaan mennä tänne. Kun sä ulttaa tästä kohtaa, niin se ottaa meidät tästä. Kokeile vetää kolo tänne. Okei, mulla on myöskin seinä.
Mä en edes oo tajunnut, mulla on seinä. Tää näyttää märkäkolo. Tai... Märkäkolo? Märkäkolo? Mistä, pinga uudestaan, mistä mä voin ulttaa. Märkäkolo. Ulttaa tonne saitille päin. Mätäkolo. Mätää. Hei, tappaaks joku se? Joo. Rude. Yksi joku pinga. Ne on perse. Wow. Crazy. Crazy girl. Hei! Mitä vittua? Kuulu mitä? No ei kuulu mitä. Ok. Mä oon ainoa, joka ei ollut saitilla. Siitä ei kyllä kuulunut mitään. Jep. Sinne meni multi. Mä en tiedä, tekeekö toi mitään. Ehkä ei. Tekee seinän. Palli tippuu. Ok, Vegasha. Toi Vegasha ja Sage vähän ärsyttäviä. One enemy remaining. Hyvä, hyvä. Tornissa. Jossain täällä. What the fuck, mä kuulin sen aseen äänen. Se oli siellä tornissa yhä. Päätti käydä. No. Ihan vitun kummallista, mä kuulin sen mun korvassa. Mitä toi tarkoittaa? Mitä toi tarkoittaa? Mä kuulin sen mun korvassa. Eikö se kuulosti ihan siltä, että se olisi ollut ihan mun vieressä? Mitä ei tarkoittaa? Varmaan, että sä et kuulu mua. Eikö siis se oli operator lataus ääni? Lol. What a beautiful sound. Looking for something down to do. I die, baby. I think I wanna kill you. Meillä on keko kattomassa. Miks sä fläsäsit sinne? No mä yritin säikytellä sitä. No tosi kiva, Vappu. Mä en tiedä, menikö se edes kekolle asti? Ei. Mini läpi seinä. Jep. Meillä on kaksi ultia. Hei, mä juoksin takaperin ja mä oon nopeempi kuin sitä. Varokaa vähän mun täällä. Mä juoksin ruusuista kovaa eteen taakse. No onkin jotain karvoja tai... Tommosi kiekkuroita. Kiekkuroita. Miks mä Mun piti laittaa vittu sen molloon, mä laitinkin vaikka smokeis, mä laitan vain... Ai! Mä oon mihin mä oon menossa. Mä menen tähän. Ne on noin siellä. Ne oli kaikki tossa. Okay. Mä kuulin ne sieltä niinku mutkasta, se oli varmaan toi Phoenix. Phoenix oli takana, mutta mä kuulin jonkun toisen. Se oli varmaan ne on. Mä näen vaan ku kerto vaan splänttää vaan tuijottaa sitä Phoenixiin. Ok, onks meillä save vai mikä meillä? Aako meillä nähtävästi osta? Ei. Ei mulla ei riitä rahaa. Mitä mikä save? Meillä on ihan vitusti rahaa. Toustiin on 7800, mulla oli 9 000. Ajaa. Okei, okay, no minne me ollaan menossa? Mun pitää laittaa vähän niinku kohtapuolin toi juttu. Se
ihan jo botti tosi... Sitch tykkää... ...snipuilla siellä. Hyvää työtä. Hyvää työtä. Mä katsoin just minimappii. Miks mä katsoin minimappii? Mennäänkö alle? Ai mitä vittuu? Ok. Mennään alle. Mitä persettä? Mitä toi muka... ok. Tota... Kaikki tais olla jossain... Nää, yks on kaks on midis, yks on BL. One enemy remaining. Ne juksut. Eli siis... Toustas mut. Meni saitille. Mä voin ottaa. Ei me haluta kahta operaattoria, kun me hyökätään. Mä tappaan ne kaksi kertaa enemmän. Jepis pepis. Me tuossa saakin uusiks. Joo, mee vaan. Onkohan silleen nää oppii? On siinä rahattu. Joo, niin on kuinka monen oppii. Kaikki loppii rahat. Kaksi meni teleportti. Miten se joka kerta ampuu mua päähän? Neon tulee rusuu. Se menikin teleportista. Voi vittu. Sieltä tarkalleen, missä ollaan. Okei, se on jossain siinä huudella. Se ei tiedä mitään. Varmaan siinä... Okei, mitä. Olihan silleen, että se on teidän takana. Sen oli joku... Joo, se bokseilla oli Cypher. Takaa tulee Keijo. Keijo. Ai ai. Meidän rahatilanne on vähän heikko, mut se oli vika. Ok. Pyssy. Oli ihan paska hyökkäys, mä en laittanut kovin montaa vallia. Kukakakakakka. Chakra punch it. No putskits. Ruski. Niet. Yes. Kun yrität olla kiva vastata niille miettiä ja sit ne on silleen... Joo, mä oon alla kans. Aika kirjoittaa Venäjää. kun Jack tuli kaksi kerralla. Vuhuu! Mulla on 5 HP. No mitä vittua? Miten se kuoli yhdestä? Mä muistin, tänään nessujäljä. Toi lintu. Oho, liitos jää vähän. No alkoi tekee pesää siellä. Joo. 52, 52, jos tässä irti. Sit jäi puuttuu joku... Katoin jo, et sä sait sen. Jep, mäkki. Mä saisit juoksu se heti alkuun. Se ois se riitä. Mä lähdin kyllä heti juoksee, kun se kuulu se ääni. Kutes kuulu? Ei. Jahas. Nousti ne pois sieltä Heavenistä, mulla on Marshall. Semmoisia ääniä.
Toxins going up. Aha. Toxin screen down. Uhuia. Oh, vittu. Mä pyrsyn, miten se kuvaa? Siellä vielä oli yksi tuo. Mikä on ajan vitu onki? Vittu, mä kuolin. En ehtinyt flikkaa. Mistä ihme perses toi kiers oikeesti? Se tän? Jonkin se ovella. Tuijottaa mua se, et silleen. Dude. Ajaanko sen laittaa tähän valliin tällä kertaa? Oota hetki. Ja osuis miten? Osui molempi Sage ja sitten Cypherista yksi. Tässing. Ops. Tässing again. Vittu. Varmaan siellä on operator. Vasen rukeko. Vittua tää. Ai niin vittu, tässä ei saa kävellä. Mä oisin osunut päähän muuten. Niin oisit. Voi vitu perse. Aaaaah. Ei saa kävellä eteenpäin, kun ottaa kaksi askelta, vaikka hiipis vittu. Voi mun mielestä ottaa tosi vähän askeleet silleen yhden, silleen niinku näp. Mun mielestä pystyy. Tää silleen counter-strife, et painaa toiseen suuntaan, niin et se pysähtii. Joo, kato, ainakaan pistolilla kaatuu heti tota movement penalty, kun kävelee näin. No mul tuli. Mut jos se yritetään ampua tälle samaan aikaan. Sitä ei. Mulla mä oon tää edelleenkin tarkka. Se liikut tälleen. Aina jos se liikut tälleen. Näin. No ainakin pystyy ampua. Äsken joo, pystyy Marsaliikin. Pystyy Marsaliikin. Se oli. No ei kyllä ollut äsken ainakaan. Tulee tee vissiin nää sitä movement penaltia siinä sun crosshairs. Tai movement error tässä pelissä. Aa, vissiin Keijo. Mä en osaa ampuu, saatana. Midi? Ja B. No teet on kyllä ihan sikain siellä. Okei, joo näin. Aa! Kaka! Plantti, alla plantti! Vittu! Ammu! Defuser. Joo. Tai en mä tiedä, onks ne kaikki. Joku vois, joku vois vähän suojella. Voittivat tehdä pienen juken. Juksu puksu. Loma. Lomaa. Haluatko joku Guardiani? Aiku Kerttu sai telos äsken. Okei, okay, kymmenen sitä Guardiani varmaan. Haluan ottaa Guardiani. Okei, okay, ota vaan. No se, mulle ostettiin osa. No voi vittu. Tulee ainakin Keijo. Joo, ja Cypheri. Ja Cypheri. Pikku tekee tollaista. Ne on hengailee tuolla B:llä. Sieltä se varmaan kohta tulee. Joo, Sage ainakin vielä.
Ne on tulee. Mä tein sen 7-2 damagee. Aha. Spike planted. Aha. Aha. Rolf, haha. Rolf, haha. Eikä. Mikä varmaan kyllä hakee sun pyssykäisen. Veikkaisin, että Keijo ei jäänyt tänne. Last player standing. Aha. Meidän tuossa paskassa on paska. Kyllä varmaan sinne näihin. Et kannattaa just tehdä toiseen suuntaan. Läksäkin tähän asti? Onko se nyt asti? Riippuu mihin se on pläntätty. Haluuks joku fantami? Tässä on fantami maassa. Minulle! Asti opin. Hei, Sora! Tulka sisään. Oi vittu. Be. Okei, ne meni teleporttiin. Ai, vittu mikä säikä. Tänne vittu. One enemy remaining. Säikä. Tässä mutkassa. Ui! Tuottaa tää puhtaa juttu. Tuo mulla on ulti jo. Täällä on aseet, vaikka mitä aseet. Pappu, sä et kuulu! Olen pahoillani, en kuulunut. Orppi. Mulla on varaussa, eli ase, joku tarvii. Wow. No 6-12. Tiukoilla olla. Voidaan vielä kuuntelua, että tässä me hävitään. Aala oli Keijo. Keijo. Midi. Hyvä. Joo, midi. Se on kaikki siinä. Aha. Ja siinä oli jo niinku kolossa. Joo, mäkin näin. Ne meni minne? Teleportissa vai? Eikö siis huolas? Heitsi huolas sen. Niin todennäköisesti tulee siitä jonnekin suuntaan. Minne? A-alle vai B-suuntaan? Okei, okay, no, B-suuntaan. Mikä sanoo? B-longis. Johonkin suuntaan. Edes katsoa sinne, niin. Mä tähdän sitä reiästä. No vieläkin siellä midissä. Hei, mä missasin! 120 siihen. Mulla on spike. Nyt se hiilaa. No, joo, mulla on oppi. Jos sä otat sen varpaaseen, se ei riitä. Ai saa, se oli nopeampi. Sä kuolet, se ei riitä. No ei mulla ollutkin ollut parempaa vaihtoehtoa. Ei se ehi. Se joutuu juokse sieltä B-longista täysiä vaan saitille. Ei ehi enää, ei millään. Älä kuole. Se on sieltä reapaari. Oi! Mä ammuin siitä ohi. Oi joku. Mä käytin tänään vuoden vanhoja piilareita. Hyi. Siis ne oli ollut mulla vuoden siellä rasiassa. Oliko se siis uudet?
Ei. Mitä vittua? Mitä ne oli vielä olemassa? No oli. Siis ne oli... Tula. Ei. Sitten mä vaan laitoin ne oli siis kuukausi niin sitten. Mä vaan laitoin ne päähän ja olin se, että jos mä kuolen, niin... Voi voi, mut ne on niin kalliit, että mä en halua ostaa tän yhden niinku päivän takia. Kaks longis. Ostaa, tai siis avata uutta pakettia, millä mä en tee sit mitään. Oota. Minä yhtäytä. Ake kakka! Vittu mikä sydäri aina kun... Odini keijo. Odini. Mä oliks toi? No voi vittu. Noni. Sake meni TPS. Sake meni TPS. Ootsä varma, että sä haluat ampua sen siinä sun? Sake plänttää. Miks te kaikki menitte sinne? Tapo. Miks te menitte sinne? Miks te kaksi muuta menitte vaan sinne? Huviksee. No ei huviksee. Lol. Mikä flikki? Hei, mä haluan nyt hyppää tästä jonkun hienon 360. Vittu mun tilataan. Miks mä en puukottanut sitä? Mä saan ehkä enemmän rahaa. Joo! Oppitapoista saa 200. Okei, se on silti enemmän. Tuplasti enemmän mitä CSS. Mut silti aika vähän. Vähän mitä oikeassa elämässä. Ylipäätänsä killista saa 200. Ai saa vai? Kaikista tapoista vai? Joo. Eiks puukkotapoistakaan saa yhtään enemmän? Mitä persettä tässä tapahtuu? No, koska mulla ei oo noit... I was powerless. Sen takia mä en pystynyt laittaa tuota seinää. I was powerless. I was... AI! Voi joku! Vittu. 40 siihen. Fuuk, ne tietää täsmälleen, missä me ollaan. Joo, mä en silti pitää tämän kulman. Lähtee varmaan B:lle. Onks meidän tupla oppi? Oo. Me jään tänne kattoo varmuuden vuoksi, ja sitten feikkaa. Hyvä idea. Just laittoi tuohon tuhnu. Okei. Okay. Tuo auttaa. Jee, meidän comeback alkoi oikeesti. 4 putkea. Mulla on ulti jota vaan. Onkin ulti. Sit kumpaan kautta. Ei kannata ottaa. Ei kannata se. Ihan turha. Ruusu sulla on ihan sikan tappoja. Hyvää työtä. No niin, meidän pitää voittaa enää vielä 3 putkea. 4 putkea. Ollaan voittu 3 putkea. 4 putkea ollaan voittu. Kuka enää saa laskea? Me ollaan yli puoli välein. Menty. Blong. Ampu mut Gyrdinilla. Miksi? Sä operatorin. Tuu pois siitä. Okay. Joku TP. Me voitettiin 0 putkeen, musta tuntuu. En mä tiedä, mä luulin, että sä et ollut siellä. Et siis mä en tajunnut, että sä olit siitä, niin kun menit siitä yli siitä molista. Menin. Mä kuulin TP äänen. Joo, sä olit täältä sinne. Sä olit täältä A:lta tonne B:lle. Ai A:lta B:lle. Joo. Täältä sinne. No, mä katsoin sun kuvaa nyt täältä sinne. Ai vittu. Oho. Mä luulen, sä puhuit sun näkökulmasta. Sun reference pointista. Semmonen.
Jonkun verran köni tuli. Jos haluaa antaa, täytyy osaa ottaa. Vieläkö mennään?